Avaatko ikkunoita? Laita musaa kovemmalle. Freedom! Rappas enemmän kuin Roki. Hän näki taas unia koko yö. Mikä oli viimeinen leffa, jonka sä näit? Ai niin kuin mä oon sokee. Hei kiitos, että muistutit. Nurse Ratchet. Suostuisit sä taas kattoo mun kanssa leffoja? Titanic. Silloin mä päätin, että mä en tuu ikinä kattoo. Ehditäänköhän me näkee ennen kuin jompikumpi meistä kuolee? Mulla on suunnitelma. Mä tuun sun luo. Sit sä alat mennä pankkikortin tunnukset ja sit sä pääset menemään. Rakastan sitä elokuvaa. Kukaan ei ole täydellinen.